terve! Aiemmissa vlogeissa on kerrottu Lee-käsitteistä ja toimintatavoista. Tänään mennään katsoa, mitä tässä näillä kaikilla toimenpiteillä on ihan oikeasti saatu aikaan. Käydään kysyä Viiville. Terve Viivi! Moikka! Hei! Tehän olette jumpannut näitä Lee-asioita jo useamman vuoden ajan. Voisitko kertoa jonkun käytännön esimerkin, mistä olette saaneet oikeita konkreettista hyötyä? No me ollaan tuotannossa pyöritty tässä tosi paljonkin. Et meillä on tehokkuus, toimitusvarmuus ja laatu parantunut ihan huikeasti näiden meidän liiniprojektien myötä. Okay. Lisäksi meidän työtapaturmat on vähentynyt ihan älyttömästi. Mutta me voitaisiin varmaan mennä tuotantoon katsomaan. Tehdään tämä koko homma ihan liinisti. Okei, okay. Mennään. Mennään. Okei. Okay. Esimerkiksi tämä päivittäisjohtaminen on tosi hyvä juttu. Onko tässä tämä hyvä esimerkki? Joo. Esimerkiksi asiakaspalautteiden käsittely. Meiltä löytyy sisäisiä ja ulkoisia asiakaspalautteita. Ja mä voisin antaa esimerkkinä vaikka tämmöisen yhden meidän sisäisen keissin, mikä liittyy QA-hanttamiin. Okay. Eli meillä oli pakkaamopojat oli huomannut, että uusissa laitteissa tämä QA-hanttam ei ollut ollenkaan pakkauslistoissa, vaikka se vanhassa tuotteessa kuitenkin oli. Jotenka heidän päivittäisjohtamispalaverissa he toivat asian esille ja nyt sitten huomattiin, että siellä oli valmistusrakenteessa virhe, jolloin se rakenne saatiin korjattua. Okay. Eli tämä korjattiin päivän aikana? Kyllä. Aikaisemmin siinä on saattanut mennä useita päiviä. Todella nopeat reagointiin. Entäs jos tämä ongelma ei tee ratkaistavissa? Meillä on päivittäisjohtamispalaverit 4 eri tasossa, joissa ylin taso on ihan meidän yritysjohdon taso, joten eiköhän ne siellä viimeistään ratkea. Okei, tosi hyvä. Tämähän palvelee hyviä asiakastarpeita ja asiakas saa nopea vastineen. Hyvä.